Ja koska kyllä minä näen sen, että tämäkin niin kuin tämä vanhuspalvelulain niin kuin edistäminen, niin tuota, se on yksi niitä vasemmistoliiton asioita, jota ollaan ajamassa just niin sitä hallituksesta. Ja vasemmistolaiset koettavat niin säilyttää tämän, mikä on saavutettu. Ja luulisi, että tuota ei kehtaa ottaa taas eteenpäin nyt sitten enää tässä vaiheessa, kun se on hyvä. Juuri näin. Ihan ollaan samaa mieltä, että mun mielestä sitä vanhuspalvelulakia ei saa niin kuin vetää takaisin, vaan kyllä meidän vaatimus on, että se tulee niin kuin voimaan ja siihen on varattu budjetissakin määrärahoja. Se on hyvin pieni se raha, että kyllä se tulee pääasiassa kuntien niin kuin hoidettavaksi, mutta toisaalta kun kunnilla on nyt jo ollut niin kuin mahdollisuus ja tavallaan myös velvollisuus tehdä niitä hoidon arviointeja, niin jos joku kunta on niistä luistanut, niin silloin tietenkin ei ole sitä kustannusta ollut. Mutta nyt se tulee kaikille ja sitten tulee vielä velvollisuus järjestää ne palvelut ja tästä pidetään mun mielestä kyllä kiinni ihan viimeiseen asti. Mutta sitten tämä omaishoidon tuki, niin sekin on tietysti totta, että eihän se niinku rahaa mihinkään häviä, vaan sitten se tulee Kelan maksettavaksi. Mutta just niinku laukaus on tehty nyt ihan oikein, jos on lisätty, mutta on monta kuntaa, missä ei lisätä sitä, vaan sitten todetaan, että meni jo, ei voi antaa enää uusia. Ja sehän pistää ihmiset todella eriarvoiseen asemaan, että jos on niinku samanlainen elämäntilanne ja siitä huolimatta niinku joku toinen saa sen omaishoidon tuen ja toinen ei saa, niin kyllähän se on täysin väärin, että kyllä se pitäisi kaikille antaa niinku samoin perustein. Ja kyllä mä senkin tiedän, että se omaishoidon tuki, se raha niinku ei sinänsä ole mikään niinku hirveän iso juttu. Et kyllähän se on paljon niinku isompi juttu se, että se on tosi rankkaa hoitaa sitä omaista kotona, kun aika usein sit molemmat ihmiset on alkaa olla ikäihmisiä ja tosi niinku, todella niinku raskas tilanne. Et totta kai siinä se omaishoidon tuki on sitten apuna. Ja sittenhän laissa on myös säädetty ne vapaapäivät, ja niissä mun mielestä on, mä en tiedä kuin teillä on se hoidossa, mutta niissähän on se ongelma, että jos löytyy se intervallipaikka ja sitten tämä hoidettava pääsee sinne, niin aika usein sen hoitojakson jälkeen, niin sieltä tuleekin paljon heikompi kuin tuonne ihminen takaisin kotiin. Että jos olisi suinkin mahdollista, niin olisi järjestelmä kunnissa, jossa se vapaapäivän hoito järjestelmä niin, että se vapaapäivän lomittaja tulee kotiin hoitamaan sitä. Mä en tiedä, kun teillä on tällaista. Niin mun mielestä nämä on niin sellaisia asioita, mistä pitää pitää kiinni. Et sen vielä, niin kun me puhuttiin näistä koulujen koosta, että ei jatkamista ole aina huono ratkaisu, mutta se, että kun se käytännössä hoidetaan, mutta sitten tämmöiset niin palvelut sitten, että kun ne toimii, niin nehän niissä sitten olisi se kaikkein tärkein. Mitäs toi kuski? Niin, mä ajattelin, että puski kertoo, että nyt muuten juuten junana. Ei se muuta, mutta ainoa juna Turkuun. No niin, kyllä. Ei me tietysti. Se puski vie perille. Niin, no hiukalle pitempi matka. Karilla vielä on. Joo. Mä itse asiassa siitä Imatran mallista juttelin just eilen. Siinä oli Eila ja kuka se toinen oli? Olisiko se ollut Virtaherkki, joku, joka kävi tässä Imatrassa? Niin meidän ryhmät siitä on tällainen niin kuin epävirallisesti juteltu, mutta ei ole niin kuin sillä tavalla sitä käsitelty. Sehän lähti tosiaan siitä, että kaikki lapsiperheet otetaan niin kuin yhteys ja selvitetään tilanne ja riippumatta siitä, että on kannattava.
näinhän se pitäisi toimia, että tämmöiset hyväksyvät mallit levitetään koko maahan. Et ollaan juteltu siitä ja täytyypä miettiä vielä, mä juttelen uudelleen, niin jos me vaikka ryhmänä koitettaisiin lähteä viemään sitä vähän eteenpäin. Sen repiikin Arhimäelle, niin että mä oon 20 vuotta sitten niin kuin että uudelleen se on korvaa se raha eikä sen jälkeen. Aha. Okei, niin nämä lasten, joo, että se urheilu on muutakin huippu-urheilu. No niin, kyllä. Kiitoksia, kiitoksia Annika ja toivottavasti me vielä nähdään. Ja nämä on ihan mukavia. Me saadaan vähän niin kuin sieltä valtakunnan tasolta terveisiä. Kyllä me aina jollakin tavalla täällä itse ja joudutaan, pakostikin joudutaan päkkäilemään. Esimerkiksi nyt tuo vanhan palvelulaki, kun tulee. Kyllä meillä päättäjillä niin on. Sen vielä sanon, että aluejärjestö Keski-Suomen eläkeläiset järjestää 26. päivä Kivistön työväentalolla vanhuspalvelun koulutuksen kello 29. päivä kello 10. Meillä on 10 alakeen virtaseetti. Joo, no hyvä. Hoitamaan. Merkki on hyvä. No se on yksi varmaan, joka ainakin on joutunut sitä seuraamaan. Kyllä, hän on sosiaali- ja terveysvaliokunnan. Joo, kiitos paljon. Se oli tosi kiva. Jos kerkiätte, niin ottakaa kahvi tai piirakkaa matkaa. Joo, kiitos. Onko teillä käyttöön näillä on silloin tilaisuus, missä voitte jätä, laittaa näitä vaihtoehtoja? Jätän. Niin, hän laittaa sieltä koneet. Kyllä. Jos on käyttöön. On. Joo. Kiitos tilaisuudesta. Oli tosi kiva ja mä jätän teidän suomanne No niin, ottakaa kahvia, kun meidän juna ei lähe vielä. Meidän juna ei lähe, niin tuota me keritään siihen.